Sama asenne. Tää on piisavaa loikalla. Mennään ulos, niin ihan just ennen sitä vasemmalla portaalta lastiin. Se huono puolet, tuo tulee heti läpi. Vedimme siellä tupareessa ja vedin tarinaa. Tosi Alkaa ään. Nyt on sitä... Nyt. No niin, elikkä tästä lähtee tankkeri vahvinta kaljaa ja yritys on kova, katsotaan mitä tulee. No naseva maku tässä kaverissa, että alkaakaan vähän kirvelee meinaa, mutta Kai nyt loppuun mennään. Niin siis tää on nyt. Menee. Oh! No niin, hyvä. Sauli! Se on oikea puolella. Saulilla on fanboy moment. Hisin verran. Ja katsotaan hetki hänen taas naapurikaiden toinen hiukan on kyllä. Älä anna sille valtaa. Mitä mieltä olet mausta? Ihan kyllä sellainen miehekäs maku ja vähän huulia polttelee ja kurkussa kirveltää, mutta näillä mennään. Ja... Ootellaan vielä hetken aikaa. Niin, kohta se lähtee vaan. Se polttaa kahdesti. Vessassa tulee loppu. Se on. Missä on?